Tosiaan, mä oon geneettisen bioinformatiikan lehtorina tuolla Viikin kampuksella, perinnöllisyystieteen osastolla. Ja bioinformatiikka liittyy hyvin paljon siihen, mitä mä nyt tuun esittelemään, mitä me itse tehdään mun tutkimusryhmässä ja mitkä on näitä mielenkiinnon kohteita. No niin. Ihan ensinnäkin niitä suomalaisten geenithän on asia, mikä on kiinnostanut ihmisiä jo tosi pitkään täällä Suomessa ja joka edelleen kiinnostaa. Ja oikeastaan jo 30-luvulla ekan kerran tutkittiin näitä meidän geenejä siinä mielessä, että ABO-veriryhmien yleisyyksiä vertailtiin vähän eri maakunnissa ja pitäjissä. Ja havaittiin jo silloin, että esimerkiksi pitäjien välillä oli isoja eroja ihan veriryhmätaajuuksissa. Sitten 50-, 60-, 70-luvulla jatkettiin. 70-luvulla muun muassa tämmöistä entsyymien variaatiota tutkittiin. Nevanlinna tutki tätä aikoinansa. Ja havaittiin myöskin, että Itä- ja Länsi-Suomen välillä on isoja eroja näissä frekvensseissä, mikä toki herätti jo silloin mielenkiintoa, että onko Itä- ja länsisuomalaisten välillä sitten jotain erikoista taustassa eroja. No, kaikki on tietysti kuullut suomalaisesta tautiperinnöstä, eli näistä noin 36 taudista, jotka on yleensä ottaen aika harvinaisia. Hupsis, mun ei vielä pitänyt näyttää, no niin. Yhden geenin aiheuttamia, ja jota varsinkin Reijo Norjo tutki paljon, ja hänen jälkeensä moni muu. Ja nämähän on sellaisia, jotka on meillä joskus syntyneitä mutaatioita, ehkä 1000 vuotta sitten, 2000 vuotta sitten, ja kun meidän alkuperäisväestö on ollut hyvin pieni ja hyvin eristäytynyt täällä Pohjolan perukoilla, niin nämä on päässyt sattumalta yleistyä nämä kyseiset mutaatiot, ja sitä kautta sitten me nähdään tämän päivän väestössä näitä tauteja, mitä nämä mutaatiot aiheuttaa. Ja näitähän ei muualla maailmassa hirveästi olekaan, että ne on meidän omia mutaatioita. Ja tämähän oli se ensimmäinen ehkä syy, minkä takia ruvettiinkin pohtimaan, että suomalaisten niin kuin geneettinen tausta voisi olla jotenkin vähän erikoinen tai erilainen verrattuna moneen muuhun väestöön tai eurooppalaisiin yleensä. Tässä mulla on yksi esimerkki, tämmöinen cartilage hair hypoplasia tauti, johon liittyy muun muassa lyhyt kasvusuus, raajojen luut on lyhyitä, yleensäkin kaikki luut, ja joitain tämmöisiä hiuksiin liittyviä poikkeamia on kanssa tässä taudissa. Ja silloin kun näitä suomalaisen tautiperinnön tauteja tutkittiin, niin sittenhän paljon myöskin tehtiin tämmöisiä karttoja, joissa haluttiin kertoa sitten, että kun katsotaan, että missä nämä henkilöt, jotka sairastaa tai heidän sukunsa on syntynyt, niin ne usein keskittyy jonnekin päin Suomen maata. Ja tämäkin oli sitten tämmöinen niin kuin perustelu sille, että todennäköisesti nämä on tämmöisiä sattumanvaraisia mutaatioita siellä täällä eri puolilla Suomea, ja me edelleen nähdään, että ne on tietyille seuduille sitten niin kuin rikastunut. No sitten 90-luvulla alkoi tämä laboratoriotekniikoiden nopea kehitys. Eli yhtäkkiä pystyttiinkin tekemään paljon enemmän geenimarkkereita kuin ennen genotyyppaamaan siellä labrassa ja paljon halvemmin kustannuksin. Ja alkoi tämmöinen kausi, jolloin hyvin kiihkeästi tutkittiin eri väestöjen populaatiogenetiikkaa Euroopassa ja muualla. Ja etenkin tämä työ aloitettiin niin kutsutuilla äiti- ja isälinjojen tutkimuksella. Äitilinjoissahan on kyse siitä, että meillähän on kaikilla tämä soluelin mitokondrio kaikissa soluissamme, ja silloin oma genominsa, tuommoinen lyhyt, hyvin, genomin mittakaavassa hyvin lyhyt, 17 000 emäsparia pitkä DNA-pätkä, ja se periytyy pelkästään äidin puolelta, aina äidiltä lapsille ja niiltä tyttäriltä sit heidän lapsille ja niin edespäin. Eli katsomalla vaikka tänä päivänä mun mitokondrio-DNAta nähdään mun äidin ja äidin äidin ja äidin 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 ja niin edespäin nämä linjat. Ja tätä on sitten paljon hyödynnetty ja näitä on tutkittu, näitä eri ihmisten äitilinjoja. Ja sitten määritelty niistä niin kutsuttuja haploryhmiä, voi olla tuttu termi joillekin. Ja ne on sitten saanut nimiä niin kuin H ja V ja U ja niin edespäin. Ja sitten kun näitä on tehty vähän enemmän, niin on saatu tällaisia kuvaajia muun muassa. Eli
Tässä on verrattu tiettyjen haploryhmien yleisyyksiä ympäri Eurooppaa. Suomalaisten diagrammi on, no enpäs osaa käyttää tätä pointteria tässä, mutta nyt tuolla noin. Ja esimerkiksi eestiläisillä me nähdään, että on hyvin samannäköisiä nämä osuudet kutakin eri ryhmää. Ja esimerkiksi Ruotsissakaan ei se nyt hirveästi poikkea suomalaisista ja koko Euroopassa oikeastaan olla aika samannäköisiä, paitsi saamelaiset. Ja tämä sai sitten päättelemään, geneetikot päättelemään, että äitilinjojen osalta suomalaiset on itse asiassa hyvin samanlaisia kuin muutkin eurooppalaiset. Ja no tästä ehkä muutama sana vielä lisää. Se päällisin puolin pitää paikkansa, mutta siinäkin on pieniä juttuja sitten selvinnyt. Ja tässä on nyt sit yksi esimerkki tämmöisestä kartasta, missä on katsottu yhtä äitilinjaa. Ja tämä on nyt siitä jännä esimerkki, että tämä U5 on tämmöinen eurooppalaisittain hyvin vanha, ainakin 40 000 vuotta vanha linja, joka on syntynyt Euroopassa ja joka kivikaudella oli Euroopassa erittäin yleinen. Ihan Iberian niemimaalta aina tänne pohjoiseen ja tuonne itään asti, ihan kaikkialla. Mutta se on nykyään harvinaistunut täällä muualla Euroopassa oikeastaan aika marginaaliseksi. Sitä on eniten jäljellä nykyään täällä suomalaisilla, saamelaisilla ja sitten suomalais-ugrilaisilla. Sitten äitilinjojen lisäksi on toki katsottu isälinjoja, eli Y-kromosomia. Sehän on jokaisella miehellä ja hän periyttää sen aina pojilleen ja pojat taas eteenpäin. Eli ihan samalla kuin äitilinja, se muodostaa semmoisen jatkumon isästä, hänen isäänsä ja niin edespäin sinne muinaisuuteen asti. Ja jo silloin 90-luvulla havaittiin, että isälinjojen suhteen suomalaiset poikkeaa muista eurooppalaisista aika paljon. Meillä on hyvin yleisenä tämmöinen ryhmä, jota kutsutaan nimellä N1C1, ja jota ei oikeastaan Euroopassa muualla kauheasti olekaan. Ja tämä on itse asiassa alun perin syntynyt tuolla Mongolian ja Kiinan rajamailla noin 10 000 vuotta sitten, ja levinnyt sieltä sitten jääkauden loppuessa länteen, ja nykyisellään esiintyy siis yleisenä paitsi meillä täällä, niin myöskin koko Siperiassa, joillain heimoilla jopa lähes 100% sitä, ja edelleen myöskin siellä Mongolian seudulla jonkun verran. Ja tämä oli myös sellainen juttu, että kun tämä havaittiin, niin se oli tosi kiintoisaa, että jaha, että kyllä täällä on joku tämmöinen komponentti, joka on tullut Aasiasta ja aika kauan sitten ilmeisesti. Ja tässäkin nähdään Suomen sisällä vielä eroja, että jossain Kuopiossa 70% miehistä kantaa tätä linjaa, kun taas Länsi-Suomessa se on joku 30-40%. Eli jotain erilaisia vaikutteitakin siellä Itä- ja Länsi-Suomessa sitten näyttäisi olevan. No sitten, kun näitä äiti- ja isälinjoja aikansa tutkittu, niin innostuttiin, että kun edelleen tuli uusia laboratoriotekniikoita, että hei, katsotaan sitten koko genomia vielä. Koko genomissa, eli äiti- ja isälinjojen lisäksi, kun genotyypataan tai sekvensoidaan läpi ihan kaikkien meidän kromosomien, niin että kootaan vaikkapa satoja tuhansia geenimarkkereita. Ja sitten jokaiselta yksilöltä tehdään tämä sama, kerätään eri väestöistä joku näytemäärä, vaikka 30-40 henkilöä per väestö, ja jokaisesta yksilöstä tehdään sitten nämä 300 000 markkereja vaikkapa. Ja sitten niistä projisoidaan tämmöinen N-ulotteinen kuvaaja kahteen dimensioon, eli käytännössä, mitä mä nyt yritän tässä sanoa, mitä tämä kuva esittää. Tätä voi lukea niin, että kukin näistä pisteistä tarkoittaa yhtä yksilöä, ja pisteiden väliset etäisyydet kuvaa sitä, kuinka samanlaisia tai erilaisia ne yksilöt on geneettisesti. Ja nämä pisteet on nyt merkattu sitten lähtöpopulaation mukaan, ja tuolta nähdään, että tässä on aika paljon eri eurooppalaisia väestöjä. Täällä on muun muassa Espanjaa ja sitten on venäläisiä, tuossa on eestiläisiä, tuossa on ruotsalaisia, tuolla on Keski-Eurooppaa lisää. Ja sitten meillä on suomalaiset. Tässä on Helsingistä koottuja suomalaisia nämä siniset tähdet ja sitten nämä oranssinruskeat pallukat on Kuusamon suomalaisia, siis ihan kuusamolaisia. Ja sitten kun näitä tosiaan ruvettiin julkaisemaan tuossa 2008-2009, tuli monta paperia ulos, niin
kaikissa oikeastaan tulee tämä sama ilmiö, eli suomalaiset jostain kumman syystä erottuu täällä tämmöisenä omana ryhmänään, joka poikkeaa muista eurooppalaisista. Ja toki tämä herätti paljon mielenkiintoa ja ihan ehkä täyttä niin kuin selvyyttä sille ei ole saatu, että mistä tämä johtuu, mutta että yksi syy voisi olla se, mitä sitten kanssa huomattiin, että varsinkin itäsuomalaiset omaa pikkusen enemmän aasialaista geeniperintöä kuin länsisuomalaiset tai kuin muut eurooppalaiset. Ja tämän taustaa sitten mietitään ja tutkitaan, että sitä ei oikeastaan tiedetä. Onko se ollut jotain, mitä Genghis Khanin joukot toivat mukanaan 1300-luvulla, vai olisiko se kenties paljon vanhempaa? Mä itse veikkaan jälkimmäistä, mutta tätä me tutkitaan. No, tässä on sitten yksi kuva, missä nyt korostuu vielä itä- ja länsisuomalaisten erot. Ja sitten tässä on mukana ruotsalaisia. Nyt itä- ja länsisuomi on siis punaisella itä, vihreällä länsi. Ruotsalaiset on mustalla ja sitten siellä on saksalaisia, brittejä ja muita EU-kansalaisia. Ja tässäkin ehkä nimenomaan näkyy sitten tämä itä- ja länsisuomen välinen ero. Ja sitten toisaalta toi vähän jännä, että miksi tuo Ruotsi on tuolla lailla levinnyt tuonne kanssa. Mutta siihen en osaa sanoa nyt paljonkaan. Mutta tämän tyyppistä työtä on tehnyt muun muassa Elina Salmela, jolta mä tämän kuvan sain, ja joka on nyt sitten tässä meidän tiimissä, missä me jatketaan tätä tutkimusta, ja nyt kerron siitä vähän lisää. Eli tosiaan, nyt näyttää siltä, musta oli niin hyvä kuva, tai Tiedelehdistössä ehkä vuosi pari sitten, jossa puhuttiin just siitä, että oi, voi että kun mä en tätä osaa käyttää. Eli nimenomaan Pohjois- ja Itä-Suomessa meillä näyttäisi olevan enemmän niitä muinaisten metsästäjäkeräilijöiden, kivikauden ihmisten geenejä. Ja Etelä-, Lounais-, Länsi-Suomessa enemmän sitten tämmöiseen niin kuin maanviljelysyhteiskuntaan liittyviä, jotka on niin kuin lähemmin ehkä germaanisia, Ruotsista peräisin, Baltiasta peräisin. Mutta tarkkaan tätä ei nyt tiedetä. Tämä on nyt hypoteesi ja meillä on jotain evidenssiä, mutta me voitaisiin tätä tutkia vähän enemmänkin. Eli me ollaan nyt aloittamassa tai jo aloitettu muinais-DNA-tutkimusta suomalaisesta ja suomalais-ugrilaisesta. Olette varmasti kuullut muinais-DNAsta jo monestakin paikasta, mutta idishän on siis se, että vanhoista luista, arkeologisista löydöistä, otetaan ja eristetään DNAta, sekvensoidaan se ja sitten verrataan sitä nykynäytteisiin, nykysuomalaisiin, ruotsalaisiin, baltteihin ja myös muihin muinaisnäytteisiin, mitä on jo aikaisemmin tutkittu. Ja nämä on tarkasti ajoitettavissa radiohiilellä, eli sitten tiedetään myöskin tasan tarkkaan, kuinka vanhoja ne on, kuinka kauan sitten ne on kuollut ne ihmiset, joiden DNAta me tutkitaan. Ja tällä tavalla päästäisiin kiinni sitten näkemällä suoraan sinne muinaisuuteen, että minkälaisia geenimerkkejä näillä oli, ketä nämä oli. Muistuttiko nämä nykyisiä suomalaisia vai ehkä enemmän nykyisiä baltteja tai mitä ikinä? No varmaan olette kuullut myös, että Suomen maaperä valitettavasti on sellainen, että se aika lailla hajottaa nuo luut parissa tuhannessa vuodessa. Eli meiltä ei valitettavasti oikein sellaisia tosi vanhoja näytteitä löydy. Me tehdään arkeologien kanssa siis hyvin tiivistä yhteistyötä ja nyt kalutaan läpi kaikkia mahdollisia kokoelmia, mitä on museovirastolla ja niin edespäin, että mistä löytyisi näytteitä. Ja sitten onkin todettu, että meidän kannattaa myöskin mennä ehkä tuonne Venäjän puolelle, jossa on paljon vanhempaa materiaalia paljon enemmän. Ja me sitten perustettiin itse asiassa viime syksynä tämmöinen projektin kuin Sugrige, eli suomalais-ugrilainen muinaisgenomi. Ja saatiin itsellekin vähän yllätykseksi siihen hyvin nopeasti kerättyä rahoitus, eli ollaan päästy nyt ihan oikeasti aloittamaan. Meillä on näytteitä Suomesta 5-6 eri paikkaa, ja nyt hankitaan lisää. Venäjältä on tulossa, samaten Eestistä. Ja me sekvensoidaan sitten niitä läpi, ja yritetään selvittää ennen kaikkea sitä, että ketä ne muinaiset suomalaiset on ollut, milloin suomalais-ugrilaiset on saapunut tänne tai Itämeren alueelle,
millä tavalla se suomalais-ugrilainen genominen komponentti näkyy ja missä vaiheessa se näkyy ja minkälaisiin arkeologisiin kulttuureihin liittyen se olisi voinut tulla. Ja sopiiko nämä yhteen kielievoluutiosta tiedettyjen tai otaksuttujen asioiden kanssa? Meillä on jo ensimmäiset 45 suomalaista muinaismitokondriosekvenssiä valmiina. Mä en valitettavasti niitä voi tässä kertoa, koska ne odottaa julkaisua, mutta ollaan niin kuin hyvässä alussa. Joo, no sitten eipä muuta kuin kiitoksia teille mielenkiinnosta. Ja tässä on nyt tämmöinen lyhyt esittely tästä tiimistä. Eli meillä on geneetikkoja ja arkeologeja tässä porukassa mukana, aika naisvaltainen. Ja Saksasta on Max Planck-instituutti Jenasta ja paleopatologian labra on mukana. Ja sitten Helsingin yliopiston, Turun yliopiston ja Oulun yliopiston arkeologeja. Kiitoksia.